torstaita Planet Voicesta munkin puolesta. Meillä on tänään vieraana hieno bändi, tai 2/3 bändistä, Poets of the Fall. Tervetuloa. Kiitos. Kertokaa nyt, esitelkää itsenne ja kuka vielä puuttuu. Mä oon Marko. Olli. Ja niin Captain puuttuu. Captain on varmaan kotona kattelemassa meitä ja telkusta. Ja laulukitara menee tällä tavalla tää roolijako tässä hommassa. Joo. Teillä menee aika lujaa tällä hetkellä. Meneekö? No ainakin, mitä mä oon teitä vähän tässä nyt käynyt seurailemassa ja käynyt vähän tuolta netistä hakemassa tietoa, niin kyllä teillä aika hurja meininki on tällä hetkellä. Kyllä tällä hetkellä aika paljon tapahtuu. Menossa ollaan kovasti koko ajan, mutta tällä hetkellä nyt istutaan kuitenkin ihan tyynesti. Mukavilla tuoleilla tässä näin. Teidän debyyttilevy Signs of Life julkaistiin tammikuussa ja se on otettu erittäin hyvin vastaan. Se on muun muassa kiikkunut muutamankin viikon tuolla ykköspaikalla top 40 ja siellä listalla muutenkin viihtynyt hyvin. Niin mikäs tää ykköseksi meno, yllättikö se itse teidät? No yllättihän se nyt ihan täysin. Ihan täysin. Et se oli aika valtava hieno homma ylipäänsä ja kiitos kaikille siitä. Kiitos kuuluu sinne päähän ja joka päähän ja niin päin pois. Mutta kyllä me niin kuin tietysti itse kun levy laittoi ulos ja oli kauhean tyytyväinen, että nyt sai levyn tehtyä ja se tuli kauppoihin ja niin kuin olisi kiva, jos joku ostaisikin, mutta ei semmoista ykkössijaa osaa, vaan yksinkertaisesti niin kuin ennakoida millään tavalla. Niin. Just tänä aamuna itse asiassa mietin tuossa tiskatessa, niin mietin sitä. Rokkarin elämää. Nimenomaan, et kuinka niin kuin pienillä odotuksilla tähän lähettiin, että idea aivan tosiaan oli se, että nyt vihdoin saadaan tehdä levy ja kaikki mitä sen jälkeen tulee, niin on plussaa, että pääsee, että saadaan se niin kuin musiikki sinne painettua. Saadaan, niin ja siis se, että saa sen musiikin omasta systeemistä ulos, koska se jyllää tuolla kuin vanha pinaattikeitto, jos ei sitä niin kuin työstä. Aivan. Max Payne 2-videopeli tai tietokonepeli oli teidän portti sinne ihmisten tietoisuuteen. Teidän kappaleessa oli Max Payne 2-pelissä. Miten teidän biisi päätyi tälle pelille? Alunperinhan ja käytännössäkin, heillä on myös lopunperin, niin se päätyi sillä tavalla, että mä tunnen tuon Sami Järven, joka on käsikirjoittajana Remedillä. Ja niin me ollaan vanhoja kavereita ja sitten yhtenä iltana niin oltiin menossa kotiin päin siitä ja autossa istusteltiin ja ihmeteltiin, että mitäs jos niin kun mä voisin joskus tehdä biisin vaikka jonnekin sitten heidän projekteihinsa. Ja sitten meillä se oli semmoinen hauska idea siinä alunperin, että katsellaan sitä sitten joskus. Mutta sitten pari viikon päästä Sami soitti mulle. Se oli esittänyt se idean siellä Remedin päässä ja jengi oli tykännyt ideasta. Ja sitten soitti mulle, että tee biisi. Siitähän sitten niinku keittiön lattialle kitaran kanssa ja monomankka viereen. Ja sitten rämpytetään ja katsotaan mitä syntyy. Ja sitten siitä tuli Late Goodbye. Late Goodbyesta mennään kuitenkin musavideoihin ja jatketaan Poets of the Fallin kanssa ihan kohta. Muun muassa puhutaan lisää vähän tuosta pelin maailmasta. Ja kaikesta, mitä nyt mieleen ikinä tuleekaan. Poets of the Fallin kanssa jatketaan Planet Voicessa torstai-päivänä. Teillä pukkaa muuten keikkaakin aika hyvin tällä hetkellä. Joo, kierretään kyllä ja ollaan kierretty jo aika tiheeseen tahtiin tässä näin. Nyt on pieni breikki tässä ja parisen viikon päästä jatketaan. Joo. Missä teidät näkee seuraavan kerran? No me ollaan 15. päivä, niin me ollaan Tavastialla, että tulkaa katsomaan. Toivotaan, että se menee loppuun. Se tuntuu olevan se yleinen unelma, että täysi Tavastia. Onko se teidän samanlainen? On se, kyllä se on niinku semmoinen. Siellä on kuitenkin pienenä niin paljon käynyt bändejä katsomassa, tai pienenä, mutta tässä niinku kuitenkin viime aikoina ja näin päin pois, niin onhan se semmoinen, että ihan mielellään sitä täydellä Tavastialla esiintyy. Aivan. Tuossa äsken höpötettiin, kun kameratkin oli pois päältä, niin höpötettiin, kun mietittiin teidän musatyyliä aikaisemmin, niin tajuttiin, että siellä on irkkuvaikutteita. No te olette käynyt Norjassa vierailemassa siellä heittämässä keikan. Oletteko te menossa ehkä Dubliniin heittää keikkaa tai jonnekin muualle Eurooppaan? Heti kun päästään, siis se on ehdottomasti. Joo. Dubliniin ja Pointtiin. Onko mitään tiedossa tulevaisuudessa ulkomaan keikkaa tai onko niinku vahvasti, että oletteko suuntautumassa ulkomaille? Kyllä kai se tavoitteena on koko ajan ollut. Ja kyllähän niitä koko ajan niitä keikkoja sinne, niin kun, niitä plärätään tuolla edestakaisin, että mihin kohtaan saadaan ne sovitettua. Että kyllä sinne olisi varmastikin tulossa. Mutta tietenkään mä en sano mitään ennen kuin me ollaan käyty siellä. Niin, se on ehkä parempi näin nöyrällä asenteella mennään. Mistä te olette muuten kotoisin? Oletteko te, mistä päin Suomea te olette tulossa? Tai tulette? Paljasjalkaisia helsinkiläisiä. Aivan, ihan täältä. Tekis mieli tässä kohtaa hurrata, mutta ei voi saa vihat muuten niskoille. Minkä ikäisiä teidän fanit on?
Aika lailla kaiken ikäisiä. Se on mahtava juttu, siis tota, on todella... Joo, se on, mä tiedän, että siellä on niinku, meidän foorumissa on niinku läjäpäin teini-ikäisiä ja 20-kymppisiä, 30-kymppisiä ja meiltä on jopa sotaveteraanit tullut pyytämään nimikirjoituksia. Ja... Tämä on aika ideaali tilanne. Se on aika hienoa kyllä, se kyllä se sykähdyttää sillä lailla, että se oikeasti niinku sun musiikkis on mennyt läpi niin monella ihmisellä ja tota, niin sitten valtavan hyvää palautetta me ollaan saatu siellä ja niinku välillä tulee tosi rankkojakin juttuja, mitä ihmiset on niinku kokenut ja sitten ne on tuntenut, että ne saa voimaa siitä musiikista. Ja niin se on kyllä aikamoinen se syy, miksi sitä tekee. Niin, jos jossain no, hautajaisissa Englannissakin on soinut Late Goodbye. Kaikkea ei tarvitse kertoa. Mitä suunnitelmia vuodelle 2006 oletteko miettinyt vielä niin pitkällä? 2006, niin. Se on se seuraava vuosi. Se on se seuraava vuosi, joka sieltä tulee kalenteriin. Tämä vuosi tuntuu niin kuin sillä jo aika lyhyeltä, että on niin, kuin niin paljon buukattu kaikkia juttuja, mutta tota niin... Kai se tätä työtä se sitten on. Niin, toivottavasti saadaan jatkaa niin. Samalla meiningillä. Aivan. Ja tämä on nyt se, mitä te haluatte tehdä. Ehdottomasti, aivan. Joo. Tähän on hyvä lopettaa, että heitätte meille kohta livekeikan. Ja mä voin ihan vaan rehellisesti sanoa omasta puolestani, että ei kannata mennä minnekään, koska kylmät väreet nousi, kun pojat vähän treenasi. Eli tota, kannattaa pysyä siellä. Ihan kohta Planet Voicesissa, Poets of the Fall. Mitä te soitatte meille? Me soitetaan semmoinen biisi kuin Illusion and Dream, joka on meidän uusin härpäke. Sitä odotellessa Planet Voicesissa vähän videoit kuitenkin ensin. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Look in my eyes, I'll make you see. We're drifting aimlessly, blind in a world of make-believe. You hear them sing their songs off-key, and not like they agree, bind the need to be discreet. I've got no hand in matters worldly. I hardly care at all. What's going on fails to concern me, 'cause I'm locked behind my wall. So you know what drives me out, out of my mind. Oh, it's whatever makes you see, makes you believe. And forget about the premonition you need to conceive. The images they sell are illusion and dream. In other words, dishonesty. If I speak ill, please humor me. Won't rant on endlessly. Just thought I'd try to make you see that it doesn't solve a thing to dress it in a pretty gown. A stone will not need you to guess if you're still going to drown. So you know what drives me out, out of my mind. Oh, it's whatever makes you see, makes you believe. And forget about the premonition you need to conceive. The images they sell are illusion and dream. In other words, dishonesty. So can you name your demon, understand its scheming? I raise my glass and say here's to you. But can you chase your demon, or will it take your freedom? I raise my glass and say here's to you. I've got no hand in matters worldly. I hardly care at all. What's going on fails to concern me, 'cause I'm locked behind my wall. So you know what drives me out, out of my mind. Oh, it's what
whatever makes you see makes you believe. And forget about the premonition you need to conceive. Images, they sell our illusion and dream. In other words, dishonesty. So whatever makes you see, yeah, makes you believe. And forget about the premonition you need to conceive. The images they sell are illusion and dream. In other words, dishonesty.